toinen tilanne, mihin mä etin aktiivisesti apua niistä lasten kasvatusoppaista, mitä mä luin, niin oli poistumiset leikkipuistosta. Ja siihen löysinkin sitten Rudolf Dreikurssilta apuja, jo niin kuin vinkin siihen, että mitä silloin kannattaisi tehdä, että päästään lähtemään sieltä leikkipuistosta pois. Niin, koska useasti se, että niin kuin lapsi olisi siellä voinut leikkiä vaikka kuinka kauan, mutta mulla tuli nälkä tai vessahätä tai pitäisi lähteä laittaa ruokaa kotiin tai mitä ikinä. Niin, että harvoin pystyttiin olemaan niin kauan kuin mitä lapsi olisi siellä viihtynyt. Dreikurs opetti, että niin sanomaan lapselle, että nyt että lähdetään kotiin ja sitten, että jos ei lapsi ole valmis lähtemään, niin sitten tosiaan vaan okei, minä lähden kotiin ja sitten kääntää selkeä ja lähteä poispäin siitä tilanteesta. Ja kun mä kokeilin sitä ensimmäisen kerran, niin toimi. Lapsi tosiaan, että kun sanoin, että okei, minä lähden nyt kotiin ja lähdin kävelemään sitä leikkipuiston portista ulos ja kotia kohti, niin kyllähän se tuli välittömästi lähti perään itkien, että se oli tosissaan huolissaan peloissaan siitä, että mä jätän sen yksin sinne leikkipuistoon. Niin, eli sillä kerralla se tekniikka toimi just niin kuin luvattiin. Perustuu just siihen, että lapsella on se sisäsyntyinen tarve kuulua siihen laumaan ja hylätyksi tulemisen pelko saa tosiaan sitten pysymään lauman mukana. No, tästä tietenkin motivoituneena, innostuneena, niin sitten käytin toistekin sitä samaa, mutta eipä toiminutkaan enää yhtä tehokkaasti. Ja se tosiaan, koska enhän mä voinut todella jättää lasta yksin sinne leikkipuistoon, niin se oli tyhjä uhkaus. Ja lapsi hyvinkin nopeasti oppi sen, ettei äiti ihan tosissaan, niin kun, että vaikka se menee kauas, niin ei se siltikään niin kun yksin jätä. Niin muutaman kerran jälkeen sitten lapsi rupesi vaan, että kun mä sanoin, että no niin, että mä lähden nyt kotiin, niin se oli vaan, hei hei! Sitten se oli niin kuin, fine, ei sitten. Jatkoin lukemista ja sitten tosiaan seuraavaksi löysin sitten Justin Coulsonin Australiasta ja hän kritisoi niin kuin Dreikurssia sit siitä, että se, no, että just se, että niin kuin pelolla kasvatetaan lapsia ja itsekin huomasin, että niin kuin tyhjä uhkaushan se on, mutta niin, se hyvä jälkikäteen sitten tosiaan olla viisaampi. Mutta siinä tilanteessa olin epätoivoinen ja kokeilin kaikkea mahdollista. No, Justin sanoi, että niissä tilanteissa niin ensimmäiseksi luotaisiin yhteys siihen lapseen. Eli kommentoitaisiin jotenkin sitä, mitä hän on tekemässä. Ja tätäkin kokeilin sitten, niin että ensimmäisellä kerralla sitten, kun olitin, minusta alkoi tuntua, että mä voisin olla valmis lähteen kotiin, niin sitten menin tosiaan lapsen luokse ja sanoin, että sulla niin kun, että hei vitsi, että sulla on kiva leikki menossa, että niin kun, se oli leikkimökissä ja laittoi jotain ruokaa siellä ja pesi astioita ja muuta. Niin siinä vaiheessa niin Veronika tosiaan katsoi mua silleen, että wow, että niin kun tulee, että mistä nyt tuulee. Että niin, mutta että oli niin kun otettu siitä ja sitten niin keskusteltiin hetken aikaa siitä leikistä. Ja sitten kun mä sanoin, että nyt olisi aika lähteä kotiin, niin paljon niin kuin, myötämielisempi hän oli sitten sille muutokselle siinä, että okei, että leikitään, niin kuin, että nyt jää tämä leikki ja sitten lähdetään kotiin. No, seuraavalla kerralla sitten, kun jälleen oli aika lähteä sieltä leikkipuistosta kotiin ja meinasin, että kokeilen tätä, niin sitten kun mainitsin, tai niin kuin sanoin ensin
kommentoin sitä, että joo, että sulla on kiva leikki menossa, niin eipä sitten ollutkaan aivan yhtä tehokas se lausahdus luomaan sitä yhteyttä ja saamaan lasta sitten niin kuin myötämieliseksi siihen, että vaihdetaan sitä aktiviteettia. Niin se oli niin kuin mulle se ensimmäinen kokemus siitä, että kuinka tärkeä se on se mun oma mielentila. Että kun mä tulin siihen tilanteeseen ja annoin, niin kun, koska mä esitin kiinnostunutta, koska mulla oli se takaraivossa se idea, että okei, no mä nyt annan jotakin, niin kun, että kommentoin nyt jotenkin sitä lapsen toimintaa, jotta mä saan hänet sitten mukaan siihen, että tekemään niin kuin mä haluan. Niin lapset on, tai ainakin minun muksu on tosi herkillä sen kanssa, että hän tiedostaa, niin kuin aistii sen, että milloin siinä on niin kuin koira haudattuna siihen, mitä äiti sanoo ja mitä äiti tekee. Niin, että se just, että se niin kuin, siinä tilanteessa, niin, että kun mä en aidosti ollut kiinnostunut tai niin kuin innostunut siitä lapsen toiminnasta, niin ei sillä ollut sillä, mitä mä sanoin. Niillä sanoilla ei ollut hirveästi väliä. Ja mulla useasti just se, että kun ollaan pihalla, niin sitten mulla tulee nälkä. Mä tuun tosi kiukkuseksi, kun mä tuun nälkäiseksi. Niin just se, että mun pitää itse tiedostaa se mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, jotta mä pystyn vielä hallitsemaan sitä, että se ei ole sitä nälkäkiukkua sitten siinä tilanteessa, että kun minä haluan kotiin. Niin se niin kun, että se on sitä niin kun, että siinä oli sitä mun sisäistä maailmaa oppia niin kun, syömään välipalaa ennen kuin lähdetään ulos, mahdollisesti ottaa mukaan jotain tyyliin rusinoita, että mitä saa napostella, että pysyy verensokeri sitten semmoisella tasolla, että pysyy ihmisenä. Ja sitten niin kun, tosiaan myös sitten sitä, että niin kun monissa tilanteissa että niin kun tiputtaa sen oman agendan sieltä, että on läsnä sille lapselle niissä leikeissä, niin sitten on helpompi niin kun ohjata sitä lapsen toimintaa sitten haluamaansa suuntaan siinä vaiheessa, kun on aika lähteä kotiin. Siellä oli vielä sitten sitä, että jos tuli se nälkäkiukku sitten sieltä, niin vaikka mä en lähtenyt siihen uhkailuun, että jätän hänet sinne yksin, niin sitten se oli semmoista passiivisen aggressiivista käyttäytymistä, että kieltäydyin leikkimästä ja sanoin vaan, että kun mä haluan nyt kotiin, niin että ei sekään niin kuin hyvä strategia ollut, mutta että parempi mielestäni se, kun sitten, että uhkailee sillä, että jättää hänet yksinään. Mutta onneksi tämän jälkeen ei mennyt kauaa, niin löysin sitten ne tavat, ne sanat, mitkä auttoi sitten ihan oikeasti niissä tilanteissa, kun piti siirtyä paikasta A paikkaan B ja saada lapsi mukaan. Mutta niistä lisää huomenna.